Moro! Mä oon Sami, helsinkiläinen kalatanssija ja buukeillut täällä kohta 12 vuotta. Mä tanssin pääasiassa hiphopia, housea, tulee kyllä paljon, buukeiltu paljon muutakin, esimerkiksi paritansseja, nykäri, vähän vaihdellen. Aina kokeilee uusia juttuja, pitää myös tavallaan tanssi sitä kautta mielenkiintoisena, että ottaa jotain uusia palasia missä. Mun tanssihistoria lähtee vuodesta 2008. Ihan ollut semmoinen pieni ajatus vaan joskus nähnyt tanssia jostain videoiden kautta ja leffojen kautta ollut semmoinen, että olisikohan tää semmoinen juttu, mitä voisin niinku osata. Ja sitten mä menin kokeilemaan ekolle hiphop-tunneille ja sitten se oli niin sanotusti mopo lähti käsistä aivan täysin. Eli sitten siitä tulikin yhtäkkiä semmoinen valtava intohimo ja löytyi paljon uusia ystäviä sitä kautta. Kisaamisen maailma ensin koreografiapuolella, pienryhmissä ja sitten aika nopeasti löytyi battle-maailma, mikä onkin sitten ollut mulle semmoinen pääura, että olen tykännyt kiertää ympäri maailmaa kisailemassa ja rakentamassa tavallaan uraa sitä kautta ja totta kai luontaista reittiä sitten myös päätynyt opettajaksi ja sitten jakaa sitä tietotaitoa, mitä itse saanut, niin yrittää viedä sitä sanomaan myös eteenpäin. Tällä hetkellä tanssi on mulle niin kuin toisena ammattina. Toimin opettajana Saiffalla, opetan hiphopia, housea ja sitten mulla on yksi EK-ryhmä tuossa kanssa käsittelyssä tällä hetkellä hyvin. Googlella niitä kanssa meillä on battle-puolen juttuja. Mutta historiassa on tosi paljon kisailuja, kiertän tosi ahkeraa workshopeilla ympäri maailmaa ja sitten myös koreografina olen tehnyt aika tasaisen tahtiin SM-kisoihin ja milloin minnekin teoksiin ja artisteille juttuja ja tosi laajalla skaalalla niin kun ammatikseen vääntänyt näitä juttuja. Foundation tanssilajista riippumatta on tosi tosi tärkeä juttu. Se on ollut itselle semmonen, niin kun, mulla on ollut itsellä onni siinä, että mun opettajat on ollut tosi niin kun tietoisia lajien, puhutaan hiphopista ja hausasta, niin lajien historiasta ja myös siitä foundationista, niiden nimistä, siitä historiasta ja tarinasta niiden liikkeiden takana. Sitä on niinku sitä tietoa on tullut tosi paljon ja itse sille pienenä nörttinä muutenkin asioissa niin tavallaan on kiva niinku opiskella sitä tanssia, eli ei vaan käy tunneilla vaan kirjoittaa asioita ylös, yrittää oikeasti selvittää sitä historiaa enemmän, niin se antaa sille sun oppimalle asioille paljon enemmän niinku lihaa luiden ympärille, että sä voit rakentaa sen paljon niinku rikkaammaksi sen, että sä et vaan tee jotain steppiä, vaan sä oot tiedät, okei, tämän nimi on Sam Rock ja mistä se tulee, miksi tää on kenties tehty ja milloin sitä on tehty ja kuka sitä on tehty. Että se laajentaa sitä spektriä tosi paljon ja pitää mielenkiintoa paljon paremmin esillä siinä hommassa. Saiffalla mun tunneilla tehdään tosi paljon erilaisia drillejä, rakennetaan freestyle-puolta, mutta tehdään käytetään myös koreografioita hyödyksi harjoittelussa. Mutta foundation on se, mistä lähdetään liikkeelle. Ruvetaan rakennetaan tosi paljon tavallaan semmoista porrasmaista treeniä. Eli otetaan se pohja, vaikka ihan rytminen alku, sen jälkeen ruvetaan kääntää ja vääntää sitä puolta tavallaan, että löydetään sen kyseisen liikekielen kaikki mahdollisuudet. Eli sitten voi miettiä, että jos tunnilla on eri tasoisia oppilaita, niin se ei haittaa mitään, vaan sä voit jäädä sille portaalle treenaamaan, mikä on sun sen hetkinen taitotaso. Ja sitten aina löytyy myös lisää niitä mahdollisuuksia sitten kun mennään eteenpäin. Eli ei tarvitse niin stressata siitä ties kyydistä, koska aina sä pystyt olemaan siinä omalla tasolla ja sitten mennään yhdessä eteenpäin noissa jutuissa. Eli kyllä sitä foundation ympärillä rakentaa tosi paljon sitä omaa tanssijuutta. Mun tanssitunneilla hiphopissa hausassa painetaan tosi paljon sitä oman tanssijuuden löytämistä. Eli yritetään löytää jokaisen tanssijuuden yksilölliset työkalut siihen, että sä voit rakentaa sitä sun tanssia, uraa tai harrastusta just siihen suuntaan, mihin sä haluat. Koska me ollaan kuitenkin kaikki tosi erilaisista lähtökohdista eri taitotasolla, niin yritetään löytää ne semmoset sun mielenkiinnon kohteet, jotta sä voit rakentaa sitä tanssia eteenpäin. Toinen asia itselle tosi tärkeä, että sä löytäisi tämmöisen vapauden siihen tanssiin. Ihan sama, mitä lajista tanssit, niin sä voit olla vapaa sen kanssa ja yritetään päästä eroon siitä, että miltä mä näytän, onko tää siistiä vai ei, vaan enemmänkin se, että sä rupeat miettimään tunteen kautta ja se, että miten se tuntuu sun sisällä ja sä pystyt oikeasti niin vapautumaan sen kanssa ilman, että sä rupeat miettimään, että onko tää nyt käsi suorassa vai ei, kun sille ei oikeasti ole mitään väliä, vaan se pitää kaivaa ihan eri kautta se liikekieli, niin sitten sä pystyt jalostamaan paljon paremmin sitä eteenpäin. Ja kolmantena yritetään löytää se, että mikä on se sun inspiraation lähde siihen tanssiin, että sit tulisi oikeasti pysyvää, että se ei olisi vaan hetken juttu,
vaan rakentaa semmoinen foundation ja pohja sille sun tanssille, että sä voit jalostaa sitä missä tahansa lajissa ja kaikki tukee niin kuin toisiaan. Eli sitten kun sä pikkuhiljaa löytät sen sun oman jutun, niin kaikki mitä sä oot tehnyt ennen sitä, niin auttaa kuljettaa sua siihen suuntaan, mihin sä haluat mennä. Tällä ajatellen Saifan oppilaskuntaa, meillä on tosi paljon aikuisia täällä mukana ja se on ihan superhieno juttu. Ja itsellekin mä oon aloittanut tanssin vasta 22-vuotiaana, eli aikuisiällä. Ja tehnyt siitä itselleni toisen ammatin ja todella ison intohimon, ja se on niin kuin muokannut mun elämää tosi paljon monellakin aspektilla. Eli rohkaisun sanan tavallaan, että ei ole koskaan liian myöhäistä aloittaa tanssitunteja. Elikkä sä pystyt, jos sitä intohimoa on, niin sä voit ensin lähteä pienemmän määrään, pikkuhiljaa nostaa sitä määrää siihen, mitä itse haluaa, ja tavallaan, että on mahdollisuutta viedä sitä ihan just niin pitkälle kuin sä haluat. Elikkä kyllä alan, se on musta super siisti, että tanssi ei kato ikää, ei niinku mitään. Sä voit tulla omana itsellesi tänne ja lähteä vaan harrastamaan aluksi, ja sitten jos tuntuu, että se nappaa enemmän, niin sitten vaan ei mitään, kun nokka kohti kovia treenejä, ja sieltä se aukeaa sitten pikkuhiljaa. Moro, tässä on Sami, tulkaa Saifan tunneille. Meikällä joka torstai hiphopia hausee ja kovaa puskua tiedossa ja ruvetaan rakentaa just sun tanssia eteenpäin.